Hello! Mä ajattelin tehdä tänään pitkästä aikaa mikitetyn treenin. Mulla on nyt kesäohjelmat menossa ja hiussussa. Meillä tuli just uusi päivitys meidän ohjelmaan, niin nyt lähdetään katsomaan, mitä liikkeitä on meille nyt tähän laitettu. Hein Lukasta eilen illalla tämän uuden ohjelman läpi, mutta en ole siis kertaakaan tätä vielä treenannut. Niin yläkroppaa vuorossa ja lähdetään kattoo. 24. On se kai suorassa. Ekana penkkipunnerus, ja tässä on siis sellainen twisti, no ne näette kohta kun mä teen, mä en tiedä mikä tämän oikea nimi on, mutta tehdään tavallaan, viedään tanko rinnalle, tehdään 1/4, viedään takas rinnalle ja sitten niinku takas ylös. Eli tommonen hauska twisti. Tossa oli siis aika kapea ote, mikä piti ottaa, mutta mä nyt otan eka tämmösen, että mä en jää tänne alle. Ja siis tästä tohon ja tonne. Penkki on siis jotenkin liikkunut. Mä en tiedä näkyykö tosta maton reunaa, mutta on niinku ihan jotenkin vähän hassusti. Niin mun on tosi hankala hahmottaa, kun mä oon niinku tuo seinässä menee tälleen tommosia putkia, niin nyt ne onkin niinku näin. Nyt mä jotenkin tuntuu, että mä niinku tipun tästä penkiltä, on tosi vaikea. Sitten hyvä lapatuki tohon ja rinnalle, puoleen väliin, ylös. Joo, tuli ainakin lämmin ja kyllä tuntui tosi hankala hahmottaa tota liikertaa. 3 settiä vielä, 1 jäljellä. Ja Red Bull. Ja sit mä löysin mun laukusta pari tämmöstä hedelmätoffeeta. Niin mä syön nyt tämmösen. Tää on hyvä tämmönen välipala. Näillä mennään viimeiseen settiin. Niin seuraavaksi siis ylätalja. Sitten mulla oli vielä, olisiko ollut pystärit, ehkä kässäreillä, ja kulmasoutu. Sitten penkin jälkeen mulla oli tosiaan tää ylätalja tuolla kahvalla ja niin kuin leuaveto otteella. Ja oli vaan ohje, että painot mahdollisimman lähelle omaa kehon painoa. Mutta katsotaan nyt, mitä tulee. Ehkä mä lähden 60 testailemaan, oli 4x6. Mä kuvasin äsken tuolla 0,5, että mut näkyis, koska mä en viitti viedä täältä salilta niinku hirveästi tilaa. Mulla on nyt tämmönen suht matala toi kuvausjalka, niin nyt ette näe mua koko ajan, mutta se ei ehkä haittaa. P6. Missä mun remmit? No, let's go. 1, 2, 4, 5 ja 6. Kyllä 70 menee. Ennen mä en olisi kehannut silleen lähtee vaan testaa. Okei, tää salilla ei nyt ole ketään muuta kuin tuo mun sisko. Mutta siis, mitä väliä, jos epäonnistuu tai joutuu ottaa painoa pois tai niinku yliarvioi jotain itteensä tai muuta. Ei ketään oikeasti kiinnosta, mitä sä salilla touhuut. Oho. 1, 2, 3, 4. Ja vika. Ei tuu. Ei ihan nyt mennyt. Ei. 65 on se. 2022 ehkä mä aloitin silloin opiskelemaan just liikuntaneuvojaksi ja PT:ksi, niin mullahan oli ihan hirveä saliahdistus. Välttelin ruuhkaisia aikoja, saatoin väliin kääntyä pois tai muuttaa mun treeniä, koska mä en pystynyt tekemään, jos oli ihmisiä. Ja sit mä kuitenkin opiskelin tätä alaa ja nyt mä vietän mun päivät salilla ja oon saanut muita pois saliahdistuksesta. Kyllä mä sanon, että välillä saattaa olla itsellä vieläkin semmonen, että ei nappaa, jos on hirveästi ihmisiä salilla, mutta se, että mä en oikeasti pystynyt mennä tai tekemään, jos oli ihmisiä. Okei, mä teen tuon ekasetin noilla
kympeillä, mutta nämä olikin vaan kaseja. Niin, mä nyt kokeilen 12. Mä voin tiedä tosta olkapäästä, mitä se tykkää. 1, 2, 3, 8. Meni. Okei, nyt vielä vikasetti näitä pystäreitä ja sit mulla oli vielä kulmasoutu. Kulmasoutu käsipainolla. Ja tätä ei taas ollut hetkeä, joskus ehkä joulukuussa oli viimeksi tätä ohjelmassa, niin katsotaan mitä tästä tulee. Ne oli vaan 6. Toi nyt ei ihan lähtenyt. Pitäisi ainakin olla vähän täällä korkeammalla, että saa ton käden liikeradan hyvin. Mä nyt en ole ihan vakuuttunut tosta, että onko mulla ollut tää penkki niinku näin vai jotenkin muuten. Tässä oli siis, että pitäisi nojaa oikeasti tänne otsaan kunnolla. Vielä 2 settiä tätä. Mä en varmaan kuvaa kyllä enempää. Ei muuta kuin kiva, jos katsoit mun mikitetyn treenin. Mä voisin kuvata myös tuolta jalkapäivältä samantyylisen. Ja joo, kerro jos tykkäät ja haluat lisää mikitettyjä treenejä. Näyttää mun mielestä sikakiva tehdä, ainut vaan, että mä aina vähän höpöttelee ja treenit vähän venyy, mutta ei mulla ainakaan kiire. Toi mun sisko vaan tossa tuijottelee, sille ehkä on vähän kiire. Mut joo, niin kiitos jos katsoit.